Hold a minute, Hey, think you can tell us what to do? No, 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 you're staying. Stay there for a moment and I'll spot. Oh! They're coming here. Mi sa ne. Non so se la stanno volando. Zero house control. Ha fatto la hella. The mark. Mulla on frack. You can tell me what to do. I'm throwing grenade. Missä? Joo, ne on. Me ammuta, me ammuta! Menee päälle. He's here, come here. Me ei nähä sitä. Se on sinä vasemmalla. Sartu sinä vasemmalla. I do not believe, but... We need to go, meet to go. Mä sain medkittiä, vaikka mitään. Se on seitsemästä se. We need to go, we need to go, we need to go. Go, go, go! Mä en halunnut ottaa sitä M3, mulla ei ollut palkkoja. Se ois ollut M14 vai? M14. Niin, se ois ollut helvetin. Siinä ois ollut helvetin palkkoja. Mä en pystynyt niin, että M4 palaa tilalle, koska ei ollut jopa teidän mulla ollenkaan. Ei vittu ottaa. Sitten oli pakko kettä kahtena M14. Oh, get down! Someone shooted me. I'm almost dead. I'm using the med. Arttu, onks vaan mitään? Get cover, come here! Come down. Nortista! Come here. Merre valmas. Come here. Koverakka meitä. Get the heal up and he lives! Wow! I do not believe! Fix yourself. We need to go soon. 10 seconds. You need to go fast. We need to go. 9 alive. Yeah, camp here. Make a line. Defensive line. Kattokaa Janne te sinne westiin ja johonkin sinne päin. Mä katon oikealle. I watch right side of the circle. Someone watch left and front. Northeast 30. Oh, 4 guys here. Let's him kill their chatter. Arto, missä. Kuusi jäljellä, meillä on kaikki. Nice! Viimeinen! Last guy! Last one there! He's at the rock! I see him. Onks se tuolla kivellä? Oh, he's behind the rock. Mä lähen. He's behind the rock over there. Ei haida. No, mä tiiin, behind the rock at the North East 30. On North East sekä. North East 30.
Saatana! Oli Jussi Kvarsten. Dan. Kaikki on vitu lopu. Ei oo p***a! Miss coming! Kaikki nousee samaan. Shoot! Yeah.